Järvenpäähän on tosi kehitysmyönteinen ja täällä kehitetään paljon kaikkea. Totta. Me ollaan ihan uraa uurtavia varmasti tässä alueella. Että meiltä käydään hakemassa oppia muista kunnista. Nythän meille valmistuu tässä piakkoin uusi moderni sosiaali- ja terveyskeskus parhaaksi mainittu. Meillä on kotihoidossa keväällä alkanut voimavaralähtöinen kotihoitohanke. Ihan huippujuttu. Olen itse suorastaan rakastunut uudestaan ammattiin ja työhöni. Kyllä ja voimavarathan koostuu monesta eri asiasta, että kaikki vaikuttaa tavallaan kaikkeen. Niin, on kiva nähdä, kun se asiakas voimaantuu. Niin. Että se pärjää niissä asioissa, missä hän haluaa pärjätä. Vuodepotilaita ei enää synny Järvenpäässä niin sanotusti. Saa olla tosi luova, kun keksitään keinoja moniammatillisesti. Ollaan niin kuin yhtä, Niin. riippumatta siitä, että mitä ammattikuntaa edustaa. Että On helppo lähestyä, tietää kasvot, on kuitenkin tavallaan pieni kunta. Kaiken kaikkiaan niin älyttömän hyvä tiimi. Matalan kynnyksen hoitoa. sitten voi kehittää omaa työtään, kun saa semmoista rakentavaa palautetta. Ja kyllä aika kivalle tuntuu sitten ne hyvätkin palautteet. Me saadaan kehittää itseemme ja kaupunki kouluttaa paljon. Kyllä. Mutta meillähän on velvollisuuskin kouluttaa itseämme. Ja toisiamme, Ja toisia. kun käymme koulutuksessa. Kyllä. Eihän voi oppia, jos ei tee joskus virheitä ja mene kantapään kautta. Ja eikä se välttämättä ole virheiden tekemistä, sehän on vaan uuden oppimista, ehkä toisilla menetelmillä.